Moi kaikki ja huomenta. Tänään mä oon tosiaan lähdössä Rukalle, joten joo, tuun sitten kuvaamaan tätä päivää. Tosiaan ensimmäinen pysähdys ja automatka on mennyt hyvin tähän mennessä. Täällä on Marja, menkää tilaa hänenkin YouTube-kanava. Mä vielä laitan sen tonne kuvaukseen. Vitsi, täällä on kivan näköisiä koruja. Ja tosiaan siis ollaan täällä. Tultiin kauppaan tosiaan ja joo, tämmönen pieni tauko kuitenkin tässä niin. Siis ostettua matkaevästäkin. Eli siis toinen pysähdys ja me ollaan nyt Iisalmessa ja me mennään syömään. Me ollaan tosiaan siis nyt syömässä ja oli hyvää ruokaa tosiaan. Mä söin vuohenjuustoa broilerilla ja broilerijuhu. Mulla oli joku bearnaisjuttu vissiin. En oo varma. Niin, ainakin sulla on jotain ranskalaisia siinä. Joo. Oli ihan hyvä. Joo. Mutta siis joo, matka jatkuu taas. Yeah. Viimeinen pysähdys on ollut sairaan pitkä auto. Niin on, piti käydä tankkaamassakin totta kai, mutta matka jatkuu ja tälleen, että joo. Me ollaan tosiaan nyt Rukalla, joten täällä on ainakin enemmän lunta. Nyt me ollaan saavuttu tosiaan mökille, että joo, tässä on tosiaan syötävää. Ja joo, tässä on tämmönen keittiö. Tää on tämmönen pieni keittiö ja tosiaan siis tässä on tää huone, missä mä ja Marja yövytään. Ulkona on pimeää. Ja siis toi matka kesti suunnilleen jotain noin 10 tuntia. Iltaa. Kello on siis tosiaan nyt 8:14 illalla. Että joo. Nyt on torstai ja mä kuvaan sitten huomenna lisää, joten joo. Moi ja huomenta. Nyt on tosiaan perjantai ja joo, tuun kuvaan tästä päivässä ja silleen, että siellä on ne hiihtokisat. En saa kuvata, koska säännöissä. Täältä tosiaan näyttää nyt niin kuin tästä ikkunasta. Tosiaan siis tää on vapaaehtoistoimintaa tai niinku vapaaehtoistyö tai silleen, että joo. No täällä sitten ollaan autossa ja odotetaan, että päästään lähtemään ja tälleen. Nyt me ollaan siis tosiaan tultu ja siis joo, oli yhdessä vaiheessa aika paljon asiakkaita ja sitten jossain kohtaa vähän rauhoittu ja silleen. Mutta joo, tälleen kävin myös ostamassa metrilakua. Nämä on varmaan hyviä tälleen. Moi! Tosiaan ollaan palattu mökille, oltiin kylpylässä ja voin sanoa, että oli kivaa. Siellä oli porealtaat, liukumäki ja muutenkin oli kiva käydä uimassa ja tälleen. Tykkäsin. Ja joo, käytiin tuossa samalla kaupassa, niin voin näyttää tässä pienen ostosten esittelyn. Joo, siis tässä on nämä pähkinät, pähkinämarjasekoitus, nämä on hyviä. Sitten ostin 2 suklaapatukkaa, tuplan ja sitten Vatserin tätä vadelmasuklaata. Ja sitten mä ostin näitä sipsejä, ne on hyviä. Täällä on tämmönen hieno jääveistos. Tosiaan siis oli hieno jääveistos ja tälleen. Ja joo, me nyt tosiaan kävellään täällä. Ja ihan hyvin on mennyt tää työpäiväni, mutta joo. Mennään nyt sitten käymään kaupalla ja tälleen. Tultiin tällaiseen kauppaan tai niinku matkamuistomyymälä ja joo, itse, tää on hieno. Mä katson mitä kaikkea muuta täältä löytyy.
On tosiaan tällaisia paitoja ja tässä on kaikki kivoja hanskoja. Ja joo, saa nähdä tuunko ostaan täältä jotain. Ja joo. Siis kattokaa miten söpöjä pehmoja. Tälleen mun mielestä. Ja joo. Moi! Tosiaan nyt on mökille palattu. Ja tosiaan joo, me ostettiin tällaiset samanlaiset hupparit Marian kanssa. Joten joo. Huomenta. Nyt on tosiaan sunnuntai. Ja joo, mä heräsin tuossa 8:30 aikoihin, joten joo, mä menen nyt syömään aamupalaa ja niin. Olemme täällä ulkona ja odotamme kyytiä, joten joo. Olemme tosiaan nyt tauolla ja joo, tultiin tänne nyt taas kattoon kaikkea, että joo. Mutta joo, ostan jotain täältä vanhemmille ja itsellenikin, että joo. Huomenna on siis tosiaan lähtö ja tänään pitää vielä pakata ja siivota, joten joo. Tässä on siis nämä mitä mä ostin. Tällaiset revontulimukit tosiaan. Ja tässä on vadamasuklaata ja sitten mun mielestä nämä kortit oli hienot. Ja tällainen pehmolelu ja sitten teetä ja kahvia mun vanhemmille, koska mä en siis itse tykkää kahvista. Mutta joo. Ja siis tämmönen huivi ja sitten kaulakoru. Että siinä on ne mun ostokset. Tosiaan työpäivä meni ihan hyvin ja tälleen. Mutta joo, mä lopetan tämän videon tähän, koska niin. Maanantaina me palataan takaisin. Joo. Tai niin. Maanantaina palaan kotiin ja näin. Tosiaan kiitos kun katsoitte tämän videon. Ja joo, se olisi nyt moikka!